Arvoisat naiset ja miehet, ylpeät eurooppalaiset, sisaret ja veljet. Lämmin kiitos mahdollisuudesta olla osana tätä alueiden komitean ja Semrin järjestämää keskustelutilaisuutta. Juuri nyt on täydellinen aika keskustelulle Euroopan tulevaisuudesta. Toukokuun alussa komission antama ehdotus monivuotiseksi rahoituskehykseksi vuosille 2021-2027 linjaa vahvasti myös rahoituksen keinoin tulevaisuutta. Toiseksi, meillä on seuraavat Euroopan parlamentin vaalit toukokuussa 2019, ja vaalien isona teemana on varmastikin juuri EU:n tulevaisuus. Lisäksi viime viikolla pidetty päämiesten huippukokous täällä Brysselissä vahvisti ideaa niistä asioista, jotka ovat merkityksellisiä Euroopan tulevaisuudelle. Maahanmuutto, turvallisuus, työllisyys, talous ja rahoitus, kestävä kehitys, innovaatiot, ulkosuhteet. Nämä kaikki vahvistavat sitä EU:n perustehtävää, rauhan ja vakauden edistämistä Euroopassa ja koko maailmassa. Iso-Britannian vuonna 2016 tekemä päätös erota EU:sta laukaisi tarpeen pohtia EU:n tulevaisuutta Brexitin jälkeen. Komissio julkaisi maaliskuussa 2017 Euroopan tulevaisuutta koskevan valkoisen kirjan, jonka lisäksi komissio valmisteli tulevaisuuskeskustelun pohjaksi useita asiakirjoja eri alueilta. Näiden eri asiakirjojen pohjalta on voitu käydä tulevaisuuskeskustelua, mutta myöskään ympäröivän maailman kehitystä ja tapahtumia ei pidä sulkea pois. Monet viimeaikaiset tapahtumat ja päätökset niin Euroopassa kuin maailmallakin vaikuttavat koko Euroopan tulevaisuuteen, meidän kaikkien tulevaisuuteen, lapsiemme huomispäivään. Useimmat Euroopan maista ovat yksinään hyvin pieniä tekijöitä maailmanlaajuisesti. Yksin meidän kamppailumme hyvinvoinnin ja kilpailukyvyn puolesta on haasteellista, mutta osana Euroopan unionia meille tarjoutuu aivan erilaiset toimintamahdollisuudet. Unionin 500 miljoonan kansalaisen painoarvo on aivan eri luokkaa kuin yksittäisen pienen valtion. Euroopan vahvuus riippuu kuitenkin sen yhtenäisyydestä. Eurooppa olemme me. Useilla keskeisillä EU:n lainsäädäntöhankkeilla on huomattavia vaikutuksia alue- ja paikallishallintoon. Euroopan kuntien ja maakuntien panos EU-lainsäädännön täytäntöönpanossa on välttämätöntä koko säädösjärjestelmän toimivuuden kannalta. EU näkyy arjessa meillä Suomen Hämeessä, Ranskassa, Puolassa, joka puolella. On välttämätöntä, että EU:n toimivalta on määritelty selkeästi. Toimivaltaansa kuuluvilla aloilla EU:n tulee toimia määrätietoisesti. Unionin keskeinen ongelma on ollut se, että viestinnässä EU:n roolia ja mahdollisuuksia korostetaan liiaksi. Tästä seuraa, että kansalaisten odotukset unionin kohtaan voivat olla epärealistisia. Lopulta petytään, kun unioni ei ole löytänytkään ratkaisua ongelmiin. Yhtenä syynä voi olla se, ettei selkeästi ymmärretä, mitkä asiat kuuluvat kansalliseen toimivaltaan ja mitkä taas ovat EU:n toimivallassa. Työjaon kirkkaampi avaaminen on meidän yhteinen tehtävämme. EU:n uskottavuuden kannalta on tärkeää, että unioni kehittää ja parantaa lainsäädäntötyötään. On todettu, että säännöksiä on liikaa ja osa niistä tarpeettomia ja osa on kaukana todellisuudesta. EU-lainsäädännön tulee keskittyä asioiden olennaiseen sisältöön ja jättää yksityiskohdat kansalliselle tasolle, ellei asian luonteesta muuta johdu. Unionin tulee keskittyä suuriin linjoihin ja sitä tulee muistuttaa voimakkaammin läheisyysperiaatteesta. Työtä paremman säätelyn eteen on tehtävä nykyistä tehokkaammin. Arvoisat kuulijat, komissio esitti 5 eri skenaariota EU:n tulevaisuudesta. Kauempaa esimerkiksi Aasiasta katsottuna Eurooppa näyttää jokseenkin yhtenäiseltä alueelta, mutta meillä on edelleen Brexitin jälkeen jäljellä 27 erilaista kulttuuria ja lähes saman verran virallisia kieliä. Yksi esitetyistä skenaarioista pohjaa eritahtiseen kehitykseen jäsenmaiden kesken, ja joissain asioissa se on varmasti paikallaan. Kuitenkin pääosin EU-säännösten tulee koskea koko unionia, jotta erilaisten maaryhmittimien hajottavat vaikutukset voidaan välttää. On syytä keskittyä niihin asioihin, jotka ovat meille kaikille yhteisiä. Unionin tulevaisuus rakentuukin todennäköisesti 5 skenaarion eri piirteiden yhdistelmästä.
Hyvät kuulijat, Eurooppa on osiensa summa. Alueet ovat kilpailukyvyltään eri tasolla. Kulttuuriset erot ovat suuria. Eurooppalainen monimuotoisuus tulee kuitenkin nähdä rikkautena ja pääomana tulevaisuuden rakentamisessa. Yhteisiä eurooppalaisia arvoja tulee vaalia. Ihmisarvo, vapaus, demokratia, tasa-arvo ja oikeusvaltioperiaate ovat arvoja, joiden puolesta on jouduttu taistelemaan ennen ja taistelua on jatkettava nyt ja tulevaisuudessa. Monet Euroopan ongelmat on tiedostettu siksi, että on kuultu kansalaisten usein kriittisiäkin puheenvuoroja. Vuorovaikutus kansalaisten kanssa on tärkeää. Läpi Euroopan löytyy myös hyvin äänekästä EU-kritiikkiä, joka ei valitettavasti yleensä ole kovin rakentavaa. Näissä kovaäänisissä kritiikeissä on yksi tavoite, hajottaa Euroopan unioni. Ei ole reilua, että aina ennen jäsenvaltioissa järjestettäviä kansallisia vaaleja joutuu pelkäämään, kuinka paljon valtaa EU-vastaiset voimat saavat. Kuten todettu, unionin eri alueet ovat kilpailukyvyltään hyvinkin eri tasolla. EU:n toteuttamien rakenne- ja kohesiopolitiikan tavoitteena on ollut näiden erojen tasoittaminen. Paljon on saatu aikaan, mutta on tärkeää, että tätä työtä jatketaan edelleen koko Euroopan alueella. Komission esitys rakenne- ja kohesiopolitiikan tulevaisuudesta 2020 jälkeen on hyvä pohjapaperi, jonka avulla voimme tavoitella yhtenäisempää unionia. Esitys on tehty isojen paineiden alla. Brexitin aiheuttama raha-aukko on täytettävä samalla, kun menoja kasvattavia tehtäviä halutaan lisätä. Yhteisymmärryksen löytäminen ei tule olemaan helppoa, mutta mitä kilpailukykyisempi alue ja paikallistaso on, sitä vahvempi Eurooppa. Ja se on meidän yhteinen etumme. Hyvät naiset ja herrat, viimeiseksi, mutta ei vähäisemmäksi, maahanmuutto. Ihmiset ovat aina ja tulevat aina liikkumaan paremman elämän perässä. Maahanmuuton tilanne ei ehkä ole ihan yhtä hektinen kuin se oli vuonna 2015, mutta poliittisesti tilanne on enemmän kuin akuutti. Yksittäisten ihmisten kohdalla se on jopa traagisen ajankohtaista ja kukaan meistä ei voi yksin asiaa ratkaista. Maahanmuuttokriisi ei ole mennyt minnekään, eikä sitä ole ratkaistu. Viime viikolla valtioiden päämiesten huippukokous otti askeleen eteenpäin maahanmuuttoasiassa, mutta vasta käytäntö ja todellisuus näyttävät, mihin näillä kirjauksilla päästään. Eurooppalaisten arvojen, humaaniuden ja yhdenvertaisuuden tulee ohjata meitä viisaisiin päätöksiin. Asenteet ja suhtautuminen maahanmuuttoa kohtaan jakavat maita, poliitikkoja ja kansalaisia. Tilanne murentaa unionia. Eivätkä Afrikan tulevaisuuden näkymät ainakaan näytä tuovan helpotusta. Arvoisat kuulijat, maahanmuuttoon liittyvät kysymykset aiheuttavat mittavia haasteita myös alue- ja paikallistasolle. Maahanmuuttajien integrointi on paikallisen tason tehtävänä usein, ja ainoastaan siellä onnistumisella voidaan estää suurempia ongelmia ja segregaatiota. Hyvien käytäntöjen monistaminen on näissä asioissa erittäin tärkeää. Siksi alueiden Eurooppa on tulevaisuudessa entistä tärkeämpi, ja siksi myös alueiden välistä yhteistyötä tarvitaan entistä voimakkaammin. Siksi tällaisia keskusteluja tarvitaan entistä enemmän. Arvoisat eurooppalaiset tulevaisuuden tekijät, hyvät ystävät, maahanmuutto saattaa olla se asia, mikä määrittää EU:n tulevaisuuden. Eurooppa on risteyksessä. Nyt vaaditaan viisaita päätöksiä, jotta ei kompastuta tämän päivän haasteisiin. Luodaan siis yhdessä entistä parempi, vahvempi, inhimillisempi ja kestävämpi Eurooppa. Koko maailma tarvitsee sitä. Kiitos.